ja Tomi Riutta, kotipaikkakunta Kalajoki ja toisena rajatuomarina Esko Karvinen Ala-Veteli. Tervetuloa! Ja myöskin tervetuloa Oriveden ponnistus ensimmäiseen kotijoukkueen kotiotteluun. Kokoonpanossa 2, Eevi Ylävetely, Neste Orivesi. 3, Miina Ylönen, Peteko. 4, Evelina Smolander, Oriveden seudun osuuspankki. 6, Kone Liberoista, Emilia Puhtisaari, Tamme Suoja. 7 on Saara Holkko, Supermarket Orivesi. 9 paitaa kantaa Johanna Siuro, edustaa Rautiaa, 10, Kone Liberoista, tuttu tyttö meillekin, Sanna Häkkinen, Orneo. 11, Antti Toivonen, Oriveden apteekki, on aika tuttu tyttö myöskin meille. Paita 13 kuuluu Kipparille, Maria Tuominen, Sauna Talo. 14, Saara Lepusta, Oriveden kaupunki. 15, Malina Perel, Tampereen latviamestari ja 18 Janessa Jansson Ersolu. Loppuutta valmentaa pulkkityttö Satu Lätunen. Toisena valmentajana Esko Syvänen. Huoltaja tänään Kirli Hömmö ja joukkuetta johtaa mies Jouko Ronkainen. Siinä Orivesi. Hyvät ystävät, joukkue. Lähtee liikkeelle. Akrakolossa Tamara Mesits, number 1. 2, Isamari Vetelä, Ex-Viihde Oy. 3 on Sinousian puolesta ainoa. Missä sinut sieltä tulee? Nousiainen 4 on ensin. 5, number 4, Asaa. 5, Ylläniemi, Huja, Seppälä, Oy. Toinen pelistekijöistä on siinä Tomi Liberoista, Sini Koivonen, Lauri Ihalainen, Rakennusliike, 15 asteen autoille tästä. 9, Jens Washington, Group Oy, Tutkutalla, hänen sukunsa on siinä Ebres. 10 on Kipparimme Evelina Koljonen, istuomme Petro Internation. 11 Leona ja Koskinen kantaa tuolla Supermarketin lippua, liittu Kudas. 12 Annina Hapanaki edustaa Metsä Kolmiota. Annina siinä 13 Vilma Ruuska. Kukaan tyttö, tyttö. Ja Valvi tyttö myöskin Naulis Aho. Siinä pelaajamme joukkuetta valmentaa Jukka Koskinen. Toisena valmentajana Mikko Pesonen. Fysioterapeutti Lauri Oho löytyy sieltä vuokrajan Jouko Koljonen. Tilastoissa vielä jossain Jarkko Hyvimaa ja Matti Kajanainen siellä näyttää olevan Jari Kokka hoitaa valokuvaansa. Nyt mennään peliin.